Huomenta. Tässä minä nyt kun vähän päivittelen tuossa. Siinä on tuommoisia mörmyskä. Tuommoinen laitetaan nyt. Punaista ja kultaista. Tuollekin on tuollainen punainen. Laitetaan pilikkin tapsimpiahan semmoiset. Koetettepas nyt tasapainolla tuosta. Siellä kävi auto-ongissa nyt vapaa mutkalla. Nyt kävi vapaa sen verran mutkalla, että kävikö sinä? Kävi kaksi kertaa, kun olen niin mutkalla sun vapaa, että se hylykäs sen jostain syystä nyt. Ja vittu kun ei saanut yhtä särkiä tuossa niin. Katokke on sillä. Kyllä siinä haaki kävi. Kyleistä on purru. Kyleistä on rohmassa, mutta ei vittu kelevän. Heilahti nimittäin tuo vapaa kävi näin tiellä. Kaksi kertaa kävi nuin. Paljon on tuota siimoa vienyt, kun ei tässä ole vettä kuin semmonen metri. Vittu kun ei tärpänyt saada. Joo, se on ilta jo. Pilikitä on tultu jo aikoja sitten tuota ja en tosiaan pitkä ollut tänne. Koettelin vähän siinä tasapainoja ja ootto-ongella tosiaan sitä haakkeen. Siinä on semmonen homma, että se taittaa olla varmaan tuo ahve on niin piikkinen kala. Tässä sanotaan näin, että kyllähän sen pitää, jos se oikein niin syönillä on, niin haave imaista tuommoinen ahve kituusi, että loeskekää, mutta se saattaa joskus sen sylä, mutta saattaa se kyllä olla, että kun se ei ahvenelle, tuo ahven maistuu sille haavelle kyllä samalla lailla kuin särki. Tietenkin voisi niitä jotta syöttikaloja ostaa, mutta minä haluan tehdä sen sillä niin kuin alusta pitää, että itse onkin jo ne pilikki ja syöttikalat. Ja tuota, niillä sitten pyydystytte. Eiköhän sitä vielä haakia suohon. Suoha, että tuota. Siinä kyllä haaki liikkuu, siinä just missä minä olin, siinä yksi ukka pitää kanssa noita, kenen kanssa minä aina jutellut tuolla, niin iskukoukkuja on paljon siinä alueella. Se sanoo, että niihin iskukoukkuun, niin ne ei ole sillä kunnolla iskenyt vielä haavat, että osa on karannut. Minä en tiedä sitten, että onko se just, että eikö se vielä kunnolla ole syönille, vaan mikä siinä on. Ja, mutta vapaa kun. Mutta se vapaa notkahti kuitenkin tänne ihan kunnolla ja metrikaapallahan se on tosiaan sitä siimoa vetänyt sinne jo jää alle, että kyllä siinä tapaa. Se oli vielä pahaa, kun minä olin just pahimmolla niin puhelimessa. Siksi minä akken pitkään postin tänne, kun minä puhuin noita harjoittelupaikkoja. Soittelin puhelinta sinne ja näin ja tuota
Niin minä en siitä pystynyt heti siitä lopettamaan sitä puhelua, että hei, että pitääpä lopettaa, että mulla on haaki kiinni. Niin siinä mä en jo kerkes puoli minuuttia mennä, ennen kuin minä osaan sitten kamera kättä ja äkkiä kasvamaan. Näin nikkästi. Se ei musta se on välillä. Tämä on tupoekon vittu muutamassa sekunnissa. Kuka voittaa tämän uuden harjan? Minä itse. Siinä on tupoekon. Minä itse voitin sen. Minä itse luovutan itselle palkinnon. Tämä on tupoekon. Tupoekon. Täynnä perseen nuolioita. Tupoekon. Tänäkin vuonna. Nuole persettä. Perkele, kun minä en muistanut sitä, niin minun olisi pitänyt laittaa siihen. Nyt kun se otto-ongissa on se ahve, mikä syytte siihen tullutkin, niin jokuhan sanoo mulle siitä, että se ensimmäinen kokku siitä just sitä selästä ja sitten toinen sinne niin kuin peräpiähän pyrstön kiinni jonnekin sinne alueelle. Niin tännekinhän se on selvästikin, niin se on peräpästä rouhassut tai on vetänyt sitä. Kun sehän on nyt vetänyt sille jonkun matkosta, kun sitä siimo on niin paljon sinne jälkeen, eihän sinne kuin puoli metriä jopa alle ollut vettä. Niin niin se olisi saattanut todennäköisesti jäädä kiinni nyt, jos se olisi ollut sillä toinen koukku siellä pyrstissä kiinni, että nyt kun sinä se yksin teki siitä toisen tapsi ja siihen kolme haran koukku, niin se saisi niinku kahdesta kohtaa kalan kiinni. Nyt jos sillä olisi siellä peräpäässä koukku ollut, niin kun se on peräpäästä nyt todennäköisesti rohassu se haaki, niin olisi saattanut kiinni jää. Niin kyllähän me se hauki sieltä otetaan. Vaikka sitten väkisin, jos ei muuta.